Hyvää iltapäivää kaikille. Aloitetaan tämä esitys sillä, että noustaan vähän ylös. Joo. Koska mä ainakin itse aloin jo vähän puutua tuossa penkissä, kun mä istuin lounaan jäljiltä. Vähän venyttelette omaan tahtiin ja virkistäydytte, niin jaksatte paremmin sitten kuunnella tämän mun paasaushetkeni vielä. Mä itsekin vähän venyttelen. Mä voin samalla ravistella jännitystä vähän kehosta, kun jännittää aina tämä esiintyminen vähän. Joo, kiitos. Joo, Tiina Kevätpuro ja Helsingin kaupungilta, kaupungin kansliasta. Tasa-arvoinen kuntalainen hanke, ja joka loppuu itse asiassa yli huomenna, käytännössä huomenna. Että tämä on ihan mun viimeinen puheenvuoro tämän hankkeen aikana, jonka mä saan pitää. Toki hankkeen jälkeenkin saan varmaan hankkeesta kertoa, mitä me ollaan saatu aikaiseksi. Ja tämä on ollut tosiaan 1,5 vuoden hanke AMIF-rahoituksella, niin kuin jo varmaan osa teistä nopeasti päättelikin tuosta logosta, mikä mulla on tuolla esityksen alareunassa. Ja tämä todellakin sijoittuu kaupungilla tuonne kaupungin kansliaan, keskushallintoon ja siellä sellaiseen yksikköön kuin osallisuus ja neuvonta. Ja siellä on sellainen kuin virkainfo. Se nimi saattaa vähän kuulostaa hassulta. Joku professori oli joskus soittanut sinne ja kysely jostain virkaan liittyvistä asioista, mutta ne ei liittynyt sinne asiaan millään tavalla. Mutta virkainfo siis on tällainen paikka, jossa saa monikielistä neuvontaa. Alhaalla tuossa näkyy, millä kaikilla kielillä siellä on, oliko se tuossa 11 eri kieltä. Saa omakielistä neuvontaa oleskeluluvista, kansalaisuushakemuksista, työllistymisestä, sosiaali- ja terveyspalveluista, asumisesta, kulttuuri- ja liikuntapalveluista. Eli käytännössä oikeastaan ihan melkein kaikesta. Ja sitten jännitetään, kuinka tämä linkki toimii tässä. Mä näytän teille, me ollaan just saatu, no itse asiassa heinäkuussa ne sivut on jo avattu, mutta tällaiset sivut on Helsingin kaupungille avattu, josta löytyy keskitetysti kaikki erityisesti maahanmuuttajille tarkoitetut palvelut. Eli, ja sitten kaikki yleisesti käytettävissä olevat palvelut löytyy tietysti Helsingin kaupungin sivulta, mutta tänne on kerätty erityisesti maahanmuuttajille tarkoitetut palvelut. Ja täältä voi vaikka avata vapaa-aika. Osanni, täällä löytyy sitten erilaisia juttuja, mitä voi mennä tekemään. Esimerkiksi tänään näköjään kielikahvila, just alkanut minuutti sitten Vuosaaressa ja Tapiolassa ja Malmilla. Ja voi täältä selailla sitten, mikä kiinnostaa. Sitten infopankki, tosi tärkeä. Myös varmasti monelle teistä tuttu. Löytyy, oliko tuossa 12 eri kielellä, palveluita, asioita maahanmuuttajataustaisille. Eli täältä voi, tässä on se kiva tässä infopankissa, että kun mä vaikka otan tästä minkä tahansa sivuston, vaikka tuolta nyt kirjastot, niin mä voin täältä valita tämän saman sivun vaikka somaliksi. Ja se avaa sen saman sivun, mikä mulla oli suomeksi siinä auki, niin se avaa sillä kielellä. Eli ei tarvitse lähteä selaamaan jostain ihan alusta lähtien, että mistä se nyt sitten löytyykään. Ja tästä voi vaihtaa vaikka ruotsiksi. Sama asia, sama sivu tulee ruotsiksi. Ja nämä kielet on jotain, täällä on arabia ja joku muu, mitä mä arabia, aha, hyvä, että siinä lukee päällä, persia ja arabia. Muuten en olisi erottanut, kumpi on kumpi. Tällaisia. Ja mulla on tällaisia käteviä kortteja, joissa on kerrottu just nimenomaan tämä Maahanmuuttajien Helsinki-sivusto, mistä se löytyy. Facebook-sivusto, New in Helsinki,
Siellä on tietoa. Sitten on tämä immigration information, eli just tämä virkainfon neuvonta, josta mä äsken tässä kerroin. Niin näitä esitteitä voi tulla hakea minulta täältä edestä, tai mä laitan ne jonnekin pöydälle tuonne jakoon sitten esityksen jälkeen. Eli meidän hankkeen tavoitteena siellä virkainfossa oli lisätä erityisesti heikommassa asemassa olevien maahanmuuttajataustaisten henkilöiden osallisuutta ja osallisuuden kokemusta ja tietoa erilaisista kaupungin tarjoamista palveluista. Ja meillä oli mukana, silloin kun me aloitettiin, niin meillä oli vielä kaupungilla tämmöinen virastomalli. Me oli useita virastoja ja nyt kesäkuun alusta meille tuli tämä toimialamalli. Mä en tiedä kuinka moni tästä on tietoinen, mutta me kaikki kaupungin työntekijät tiedetään. Tämä kyllä oikein hyvin, tämä on koskettanut meitä kaikkia. Mutta meillä oli useita virastoja alusta lähtien tässä hankkeessa mukana. Ja heidän kanssa me sitten järjestettiin tällaisia avukstilaisuuksia, joissa me vietiin kaupungin palvelut tämän kohderyhmän luokse. Me haluttiin siinä tutkia, että millä tavalla se niin kuin nykyään tapahtuu niistä palveluista kertominen ja miten selkeästi niistä osataan kertoa ja niin, että ne myös tavoittaa sitä kohderyhmää. Kohderyhmä ymmärtää, mistä on kyse. Ja me järjestettiin niitä tosiaan useiden virastojen kanssa useista eri palveluista. Ja ei oltaisi tavoitettu kaupunkina niin kuin ikimaailmassa tätä kohderyhmää ihan vaan sillä, että oltaisiin laitettu ilmoitus jonnekin ja kutsuttu ihmisiä tulemaan kaupungin talolle. Me tehtiin tiiviisti moskeja ja järjestöyhteistyötä, eli oltiin niihin tahoihin yhteydessä, jotka tavoittaa sitä kohderyhmää. Ja tehtiin yhteistyötä niin, että pyydettiin heitä kutsumaan koolle tätä kohderyhmää ja sitten me tuotiin virasto ja viraston palveluesittely sinne tilaisuuteen. Eli me kokoonnuttiin moskeijoissa ja eri järjestöjen tiloissa. Ja kaikki varmaan tunnistaa tämän kohderyhmän tavoittamisen haasteen, että se on oikeastaan se kaikista haasteellisin monta kertaa, että saada ihmisiä tulemaan vapaaehtoisesti johonkin tilaisuuteen. Joka ei välttämättä tunnu koskettavan ihan sillä pelkällä mainostamisella, että tule kuuntelemaan tästä aiheesta, niin se ei välttämättä siinä vaiheessa vielä sitä ei tiedosta, että kiinnostaako se aihe mua oikeasti vai ei, viitsinkö käyttää siihen nyt aikaani. Mutta se, mitä me huomattiin, kun me niitä esityksiä seurattiin ja havainnoitiin, annettiin palautetta, me huomattiin, että vaikka ihmiset ja viranhaltijat, henkilöt, jotka palvelua tuottaa, niin osaa oman työnsä varmasti todella hyvin, niin se, miten he kertoi niistä asioista sitten tälle kohderyhmälle, niin se ei ollutkaan enää niin yksinkertaista. Ja huomattiin, että moni esitys oli hyvin virastolähtöinen saatettiin kertoa ihan jotain historiatietoja ja tämän tyyppisiä asioita. Täysin ei-relevantteja asioita näiden ihmisten kannalta. Ja myös se sisältö saattoi olla hyvin vaikeaselkoista. Siellä oli vaikeita sanoja, vaikeita käsitteitä. Ja ajateltiin niin, että me voidaan jatkaa tällä tavalla, me voidaan kertoa näistä asioista näin, koska saadaanhan me tänne tulkkipaikalle. Mutta eihän se tulkkikaan kaikkea osaa kääntää. Kaikkia sanoja ja käsitteitä ei ole välttämättä niillä kielillä, joille sitä on tarvetta kääntää. Ja meidän lähtökohta oli se, että ne asiat on kerrottava sillä tavalla, että ne on ymmärrettävissä, vaikka ei olisi tulkkipaikalla. Eli tulisi käyttää mahdollisimman vähän tekstiä, mahdollisimman selkeätä tekstiä, selkokielistä. Ei, oikeastaan selkokielikään ei riitä, vaan sen pitää olla selkokielestäkin vielä selkeämpää. Koska selkokielessä voi vielä olla vaikeita käsitteitä, hyvin abstrakteja käsitteitä, joita ei voi ymmärtää, jos ei kieltä osaa hyvin. Ja
kehotettiin sitten näitä esittäjiä käyttämään mahdollisimman paljon visuaalista materiaalia, että se visuaalinen materiaali tukisi sitä, mistä puhutaan. Ja lopulta me sitten päädyttiin siihen, että kun meidän oli tarkoitus tehdä tämmöisiä esitteitä ja ajateltiin sitten, että no tämmöinen painettu ja printattu paperi, niin tämä on niin kuin jotenkin tällaisissa asioissa voi olla vaikea selittää mielenterveyttä tai suun terveyttä jossain tällaisessa esitteessä ja sitten se on niin hankalaa, kun sitä pitää painaa ja kääntää ja kaikkea, lukeeko niitä oikeastaan kukaan. Ja mäkin kun olen tehnyt työtä maahanmuuttajataustaisten naisten kanssa aikaisemmassa työssäni ja havainnut sen, että vaikka ihminen tulee vaikka esimerkiksi jostain maasta, kaukaa jostain, niin ei siis osaa omaa äidinkieltään, mutta ei välttämättä osaa lukea ja kirjoittaa sitä omaa äidinkieltä. Ja voi oppia ensimmäisen kerran lukea ja kirjoittaa suomeksi. Niin me ei voida myöskään luottaa siihen, että me tehdään omankielistä painettua tekstiä, vaan että paras tapa tavoittaa niitäkin ihmisiä, saada se viesti perille, on se, että se on puhuttuna se asia. Ja me sitten päätettiinkin tehdä tällaisia infovideoita, joissa me kerrottiin sitten, valittiin muutama meidän mielestä tärkein toiminta. Niin kuin te tästäkin näette, niin mielenterveys oli meillä ihan ykkösjuttu, että siitä täytyy olla tietoa saatavina myös näille henkilöille, jotka ei osaa lukea ja kirjoittaa omaa äidinkieltään. Suun terveys toisena, liikuntapalvelut ja sitten leikkipuistotoiminta. Ja tosiaan kielet suomi, ruotsi, englanti, arabia, somalia, dari. Ruotsi nyt ei ole se pääasia tässä ja se oli lähinnä tuosta leikkipuistotoiminnasta, mutta sekin siellä sitten, sellainenkin versio sieltä löytyy. Mä näytän teille nyt niitä meidän videoita, joita me ollaan saatu aikaiseksi. Ja aloitetaan mielenterveysaiheisesta. Eli nämä kaikki löytyy Helsinki-kanavalta. Nämä on viikko sitten saatu sinne ladattua, että me ollaan aika lailla viime tipassa saatu nämä tänne sitten laitettua, mutta täällä löytyy tosiaan nämä kaikki. Täällä on suun terveys, mielenterveys, liikuntapalvelut ja sitten nämä leikkipuistovideot. Ja nämä kolme ensimmäistä on toteutettu piirrosvideoina ja tämä leikkipuistovideo, joka täällä alhaalla näkyy, niin se me ollaan tehty nämä eri kieliversiot jo olemassa olleeseen videoon. Mutta siitä on sitten tehty ne darit ja muut. Mutta katsotaan tämä mielenterveys nyt. Katsotaan. Vaikeat elämäntilanteet, muutokset, menetykset tai äkilliset kriisit vaikuttavat mielen hyvinvointiin ja jaksamiseen. Silloin on hyvä tietää, miten mielenterveydestä voi pitää huolta ja mistä Helsingissä saa apua ja tukea tarvittaessa eri kielillä tai tulkin välityksellä. Kun olet huolissasi omasta tai läheisen mielenterveydestä, voit ottaa yhteyttä omaan terveysasemaasi, josta sinut ohjataan tarpeen mukaan eteenpäin. Voit myös soittaa Helsingin kaupungin terveysneuvontaan. Siellä opastetaan mielenterveyteen ja sairauden hoitoon liittyvissä asioissa kaikkina vuorokauden aikoina numerossa 09 310 10023. Jos asiallasi on kiire, etkä voi odottaa apua seuraavaan päivään, mene suoraan päivystysvastaanotolle Hartmanin sairaalaan tai Malmin sairaalaan. Alle 16-vuotiaat saavat apua lastenklinikan päivystyksestä. Äkillisessä kriisitilanteessa voit soittaa Helsingin kriisipäivystyksen numeroon 09 3104 4222, jossa vastataan joka päivä kaikkina kellonaikoina. Mielenterveystalon kaikille avoimesta nettipalvelusta
Löydät luotettavaa tietoa mielenterveyden hoidosta sekä omahoito-ohjeita. Myös monet järjestöt tarjoavat tukea erilaisiin elämäntilanteisiin. Suomen mielenterveysseuralla on päivystävä kriisipuhelin numerossa 010 195 202 sekä kriisivastaanotto ajan varauksella kaikille kiireellistä apua tarvitseville. Mielenterveysseuran nettisivuilta saat tietoa henkilökohtaisesta keskusteluavusta, vertaistukiryhmistä ja muista tukipalveluista usealla eri kielellä. Helsingin terveysasemien palvelut ovat ilmaisia ja lähellä sinua. Voit kertoa mielenterveyteen liittyvistä huolistasi kenelle tahansa terveys- ja sosiaalialan työntekijälle. He ovat vaitiolovelvollisia, eli asioistasi ei kerrota edes perheenjäsenille ilman lupaasi. Apua on saatavissa, sinun ei tarvitse selviytyä yksin. Se oli suomenkielinen ja tässäkin pyrittiin selkokielisyyteen, että se olisi mahdollisimman selkeää ymmärtää. Mä näytän tämän saman jollain muulla kielellä. Onko täällä somalin tai arabian kielen taitoisia? On somalin kieli. No mä laitan somalinkielisen niin pienenä kertauksena, mutta kuitenkin näkee, mikä on se somalinkielinen toteutus. Nolosha oo adkaata isbeddelka khasaara ama dhibaatooyinka lama filaanka ah waxay saameyn karaan caafimaadka maskaxda iyo laqabsiga wadanka. Xaaladahaas oo kale waxaa fiican in qofku uu ogyahay sida looga warqabo caafimaadka maskaxda iyo meesha laga heli karo caawimaad iyo kaalmo haddii loo baahdo. Waa haddii aad joogtid magaalada Helsinki, luqadda Finishka haddii aanad aqoonin turjumaan ayaa ku caawin doona. Haddii aad ka welwelsan tahay caafimaadkaaga ama caafimaadka qof ka tirsan qoyskaaga, waxaad la xiriiri kartaa xarunta caafimaadka kuugu dhow, ayaga ayaa kuu soo gudbinaya haddii loo baahdo. Sidoo kale waxaad u dhici kartaa qaybta la talinta caafimaadka ee magaalada Helsinki si aad u heshid caawimaad ku saabsan cudurrada maskaxda iyo kuwa kale. Wac telefoonka nambarkiisu yahay 358-9-3-1-2-3. Saacad kale waad soo wici kartaa. Haddii arrin degdeg ay jirto, fadlan si toosa u tag cusbitaalka Harman ama Malmi qaybta adeega degdega caruurta 16 sano ka yar. Waxaad geyn kartaa qaybta caafimaadka degdega ee cusbitaalka caruurta. Xaaladaha degdega caruurta waxaad wici kartaa nambarka xaaladaha degdega ee Helsinki 358-9-3-1-4-2-2. Saacad kale waad soo wici kartaa. Sidoo kale booqo bogga internetka ee www.mentalhub.fi. waxaad ka heli kartaa macluumaad ku saabsan daryeelka caafimaadka maskaxda. Ururo badan ayaa jira oo bixiya kaalmo caafimaad dhinacyada xaaladaha nolosha kala duwan. Ururka Finnish Association for Mental Health wuxuu leeyahay khadka xaaladda adag oo ah 388-1-1-2-2 iyo caawinaad toosa oo u baahan in ballan la qabsado. Bogga internetka ee ururka Finnish Association for Mental Health waxaad ka heli kartaa macluumaad badan iyo adeegyo ay ka mid tahay wada sheekaysi gaara, kooxaha taageerada asaaga, iyo adeegyo kale oo ku qoran luqado kala duwan. Xarumaha daryeelka caafimaadka ee Helsinki waa lacag la'aan, wayna kuu dhow yihiin. Waxaad u sheegi kartaa dhakhtarkaaga ama shaqaalaha bulshada walaaca caafimaad ee aad qabtid. Waa dad u tababaran inay ilaaliyaan khusuusiyaadkaaga, mana gudbinayaan macluumaad ku saabsan adiga oo fasax aan lagaa haysan. Xataa qoyskaaga looma sheegayo ilaa inaad adigu fasaxdid ma ahee. Caawimaad waad heli kartaa, keliga ma tihid. Sellaisia. Ja onhan nämä etenee aika nopeasti ja siinä tulee puhelinnumeroita ja tällaista, mutta ollaan ajateltu niin, että videon voi aina pysäyttää ja kirjoittaa ylös ja kelata taakse ja katsoa uudestaan, jos joku asia jäi epäselväksi. Ja tästä on tulossa sitten vielä paperinenkin versio tästä mielenterveydestä, koska todettiin, että mielenterveyden esitteitä ei oikeastaan ole Helsingin kaupungilla, niin tästä tullaan tekemään semmoinen sarjakuva vielä.
sarjakuvaversio PDF, jonka voi sitten ladata. Mä en vaan vielä tiedä, mihin me se upotetaan, mutta laitan tietoa siitä sitten. Miten, onko meillä aika käytetty? Joo, mutta täällä on tosiaan sit suun terveydestä, liikuntapalveluista ja leikkipuistosta vielä, että käykää katsomassa ja näyttäkää, jos teillä on ihmisiä, joille voitte näyttää. Nämä toimii semmoisena hyvänä keskustelun avauksena ainakin aiheeseen. Mutta mä muistelisin, että mulla ei ole enempää slaideja. Joo, hyvä, kiitos. Hienoa, kiitos.